Shitty balls täällä taas ja nyt me testataan Mad Rockia. Kahta niinku laatua. Mä maistan eka. Ja niin, kyllä punamölöt taas testissä. Ihan ok. Testaatko sä? Mä oon testaa. Joo, kuvaa tätä. Tää on ihan kakka. Juoksu ainakin hyvällä. Mäkin haistan, se on ihan hyvä. Mulla on sisuatusta. Pistä pauseen. Okei. Kakka. Faggot. No niin, maista. Okei. Nom. Pitun hyvää. Okei, mäkin maistan vielä. Ihan ok, moro. Shitty balls.